Morjens kaikille katsojille ja tällä kertaa sitten kuvailla varmaan tein pallovideota tai jotain mastavaa, mutta mennään nyt asiaan videoon. Nyt te potki tätä palloa täällä näin. Niin. Ei kyllä mene hyvin. Ei kauhean isoa tehdä, mutta luulisin nyt tulee aika iso. Mä en tiedä, mä ehkä tän sitten edittiin sitten yhdellä ohjelmalla, joka te sitten huomaatte, kun tämä video on tubessa. Mutta en kerro vielä, mutta sitten meitä huittaa joku vastaava random juttu. Jos nyt ymmärrätte, mitä tarkoitan. Mutta tosiaan, mä jo saatan pallon tohon päälle ja sitten luojaan tätä tähän. Mä en tiedä, miksi on näin lyhyt pallovideo, ja kun mä ajattelin vain yhden. Koska mulla ei ole kauheasti paikkoja, mistä mä en olisi käynyt niin. Joo. Sain sen pallon siihen. Elikkä tohon sain pallon. Mutta minä olin Crafty Craftää minun osalta. Hei hei ja näkemiin pikkuinen pallovideo. Hei hei. Ja muistan tätä ihmeessä kanavaa. En ihan jaksanut tehdä tätä pidempää, koska en jaksanut. Koska tällä kertaa vähän pidempää. Teille hyömpää. Mutta hei hei.